palo yleisölle, niin sä tarvit sitä, mä en, ei kun toisinpäin. Näinhän täällä menee. Tekniikka on ihmeellistä, jos pitää ottaa aurinkolasit mukaan. En tunnustaa, että häikäsis missään muusta syystä, pelkästään siitä, että häikäsee. Hirveästi väkeä, mutta taas on tämmönen kummallinen rytelmä tuolla. Tulkaas nyt sieltä tänne näin eteen. Ihan oikeesti. Kaikki, jotka tulee katsomaan, niin tänne näin. Vai oikeesti pitääkö tulla hakemaan? Mä lähetän tosta ton pääperkeleen ja sen tonnipankin hakemaan teidät sieltä. Luulis tapahtuu. Nyt alkaa sitten se osio, että kyllä joo, tänä päivänä kun tasa-arvo ja kaikki, niin ehdottomasti tuo listan kattoo, se oli upea juttu. Pidin, mutta kyllä täytyy sanoa, että vähän tätä olikin jostain syystä enemmän. En mä tiedä minkä takia, mutta saadaan tänne oikeasti kauniita naisia, ison iltalavalle, tatuointeja, hienoja sellaisia. Ja totta kai katsotaan sitten vähän, että minkäs näistä missimateriaaleja meillä oikeastaan tänä vuonna onkaan. Mutta sitä ennen lavalle, menepäs nyt jo hei, mä jäisin. Sitä ennen otetaan vanhoille meidän tuomarit. First on stage we take our lovely judges with a big round of applause. Antakaa isot aplodit. Tuomarit! Come on judges on the stage! Yay!
Ja meidän tuomarimme ei oikeastaan varmaan enempää tarvitsekaan tällä kertaa nyt sitten esittelyitä. Everybody already knows our judges, I think, but just a small quick one. We have Ian, he's seen a couple of tattoos on May 1. Eli ihan muutama joskus nähnyt jo yhden joskus tehnyt. Sitten meillä on täällä totta kai Gabriela. Sitten meillä on hiusten väistä, voidaan ajatella jotain, tuossa on blue, tuossa on scarlet. Ja totta kai herra, joka oli jässä meidän laulakas toisessa elementissä tällä kertaa, tuot judge, mikä se on suosittu, mutta vielä suomen kielen sanottinen on tuomari, hyvä tuomari ja René, eli vielä pienemä kohdassa. Ja 10. Isastuttavaa kilpailija, anteeksi 9, koska yksi joutui perumaan sen takia, että kerran kun voidaan sanoa, että syy oli oikea. Hän on ottaa seuraavaa tatuointia tuolle, mutta se on kiinni, että ei kerrinyt tänne, joten annettakoon anteeksi, jos ihminen on kerta neuvon alla, niin se heti varmaan alun pois lähtee. Pidemmittä puhetta, without longer talks, let's save our first contestant on the stage, ensimmäinen osallistuja meille stakeille, no sieltä hän tulee oikein kunnon pallo Park. Hyvää päivää, tervetuloa. Hei. Hei. Kuka sä olet? Janika. Janika. Täytyy edelleen sanoa, että kyllä, se on meksikolainen pallo, mitä minä olen ainakaan koskaan nähnyt, onko se muu sitä näin. Vähän vaikeasti, mutta mä uskon, että tuota samaa mieltä. Onko se tatuointia sulta löytyy? Viisi laskaa, five tattoos, okei. Okay. Onko jotain tiettyä tyyliä vai onko kaikki vaan ihan erillistä? No, aika erillisiä. Most colored tattoos. Eli ei muuta kuin muutama tatuointia tämmöinen tuomareille esittelemään ja katsotaan, että miltä näyttää. René, counselor. No niin, ei aivan innostua. Se johtuu siitä, että sillä on ranskalaista verran, niin se itse asiassa selittää. Mä en usko päälle. Janika, jos on ollut aika haastattelemassa myöhemmin sitten esimerkiksi tuosta kasvumaalauksesta, niin me löytää tuolta taidetarvikkeen diskiltä tuosta vähän matkan päästä myös myyli omissa, eli käykää piirtäisemassa. Ja saa nyt kaikki hyviä selfieä, jos tota noin ihan saa haluaa olla sen niinku kauan tai kauokkainen samaan kuvaan, missä tanssuu se. Kiitos. Ja vielä kaksi. Ja seuraava, next one please. Woohoo! Kissamaisella askelulla on, no niin, nyt alkaa olla jotain soukakin mukaan. Hei, kuka sä olet ja missä sä tulet? Moi, moi. Täällä on laihialais keskittymä. Meidän täällä ihan oikein, että tuossa oli mistereskapassa olisi sun meidän saada parempi puolesta kuin jos olet saanut sanoa, että tuota taisi tossun alavaa puolesta. Juurikin on juuri saada tossun alavaa puolesta. Hyvä. Mä otan, jos taas saa sun alavaa. Kymmenisen. Se on aina hyvä, kun ei jää itsekään vielä suolla onnistuttu mustetuksen kanssa. Sitten ei muuta ruveta esittelemään meidän tuomareille pikkusen, että mikä näistä tatuleerausta ja katsotaan, mitä tuolla on. Ja tässä nyt tosiaan katsotaan enemmän vähän niitä tatueerauksia ja siellä ei mitään kantaa itseänsä tatuointien kanssa. Kyllä nämä ajat on muuttuneet aika vahvasti, muista itsekin kun 90-luvun alussa ensimmäistä kuvaa hakattiin. Se oli sellainen kauhun sekainen tunne siinä vaiheessa, kun äiti näki tatuoit ensimmäistä kertaa. Kyllä mua pelotti ihan hirveästi, se oli aina sitä mieltä. Eihän niitä tatuointeja ole muuta kuin linnan tunteella ja perinteillä, mitä kyllä siinä vaiheessa on kuvaa. Ei kyllä tiedäkään ole, mutta on siitä nyt jo vähän mennyt eteenpäin. Se pelkästään, että meillä on ylipäätään ihmisiä laulaa esittelemässä näin paljon katsomassa, niin saadaan hieman. Kiitos sinulle. Seuraava alkaa. Ja tapukuksia. Kato, täällä lähtee ihan täällä. Moi. Kuka sä olet ja mitä sä teet täällä?
Ihan erilaisia juttuja, mutta mennäänpä pidemmittä puheita. Montako tatuja tässä paljon? 12. Hyvä. Vaan haluan olla 12 tattoos, and we're gonna see a couple of them now. Kaikki ei tarvitse tässä kanssa paljon loppaa. Totta esillä, tämä on kuitenkin perhetapahtuma edelleenkin. Renee! Renee yrittää tässä saada niin kuin se, että täytyy kuulon kanssa jälkeenpäin vielä niin kaiken, mitä saa tapahtua meistä, mutta... Se on ihan elukka. Sitten seuraa, että... Siellä on Milla. Nyt täytyy sanoa, että sä oot varmaan jostain tuolla itärajalla sulla, pitääkö paikka? Joo, kyllä. Joo. Onko vaikka jonkinnäköinen tämmöinen neiti jo sitten, kun sen noin helposti arvostaa, oliko se vaan tuolla tuttava puheen kanssa? Se on. Joo, mä pidän tuossa. Sovitaan niin. Monta kasvattaa suurin yrityksessä? Muutamia. No. Et ole laskenut. So she doesn't anymore know how many tattoos she has. It's a good start, so please. On sitten hukkassa ja rusettia ja raineessa muuta. Palloja, tähtejä ja suttakin jalassa. Ja aika lailla laidassa laitaa, mutta niinhän se on. Jotkut ottaa samaa teemaa. Itsellä ei ole tarvinnut aika vahvasti jossain ihan syystä kaikkien alkukuvien jälkeen. Että meni nyt tämän norjalaisen mykologian puolelle, mutta tuossakin näkee sen, että mulla on ihan juuri sellaisia kuvia, mitä en saa itse haluaa. Ja seuraavaksi laittaa. I feel myself quite small at the moment. Kuka sä olet ja kuka sä olet ja mistä sä tulet? Olen Roosa Suutari, alkuperäinen kajanilainen, mutta asun nykyisin Tampereella. Tampereella, aika hyvä paikka, jos sä olet paljon Tampereella. Mä... 2-3, hei, ei se mitään määräkorvaa laadun, vaikka ei laatukorvaa määrä. Niin, ihan se kai joudut. Tuota, kuinka sä asiaa sun löytyy? No, 3 kaiken kaikkiaan. 3, eli 1 ja 2 ja 3. All right, ei muuta kuin näyttämään tuonne. 3 tattoos. Tässä on oikein jännitys, kun lavalle tultiin, että hän nyt kukaan ei kerro, että mä kerron tämän, mutta hän oli ihan viimeinen sellaista unta, että niin tapahtuu lavalla jotain kauheita, että kukaan on siinä jotain. Jos mä näen noin kengän, niin mä ymmärrän sen puolemman ja aika makeet siitä. Kiitoksia. Kiitos. Jotenkin niin kuin sie ja seinä jokin, eihän se pidä niin yhtään paikkaansa. Juu, ei. No kyllä, vastaan, kiitos. Mutta mä uskon sen, että sä ihan alkuperin seinä, jota on tarkoitossa. Niin, Lappi seinä, en mä syvemmältä. Mennään tuolla. Mä verran vastaan sulta löytyy. Reilu kymmenen. Eli no, näin tässä siinä vaiheessa menee, kun mitä tarvitsee edelleen on. So a little bit more than 10, she's not sure how many tattoos, but let's see. If you can count them, it's not enough. Tässä välissä pakko kysyä, että onko teidän mielestä ollut siistejä taskoja täällä, kun olette kierrelleet ja katselleet tuolla, mitä noin tehdään?
Voisitko antaa ihan pienet välitapuukset kaikille meidän artisteille? Jos mulla on tuossa olkaa. Kuten sitä eilen illallakin tuossa sanoin, niin on hämmentävä nähdä se taso, se tarkkuus, se taito, millä täällä oikeasti tätä mustalla iholla harataan. Jokainen toista on siistimpi, tyylejä, useita erilaisia ja ihan samalla tavalla, kun katsoo täällä ihmisiä, niin jokaisesta löytyy se tietynlainen juttu. Se on aina ne, että mihinkä yksityiskohdan takia se takuukin tyyliin, jos valitaan tai muuta. Ja kyllähän se maailma on väliä mahtuu, miksei tarvitse edes. Tasa-arvon nimissä, mutta rauhoittaa nyt siellä rouva. Kiitoksia. Montako tatuointia sulta kaikille, ja löytyy monta lasta? 20 tattoos. Sä olet siitä on. Siellä on jo yksittäin laskemaan, mitä pitää paikkaansa 20. Saattaa olla tämmöinen pikkuisen sivuun kaikessa. Pahoittelen edelleenkin, että meillä ei tosiaan tällä hetkellä screen-näy, mutta nyt on se syykin selvinnyt, eli joku on onnistunut rikkomaan kyseisen rakennuksen internet-yhteyskaapin kokonaan tuolta jatkokeskukselle. Sitten on semmoinen ongelma, eli ei todellisesti saa näitä vähän edes tuntea, mutta katsotaan mitä voidaan asialle tehdä. Internetissä pyörii kuitenkin, eli sieltä jos haluaa laittaa vaikka tarjekkaan tuon screen-lausta, niin se kyllä löytyy. Ja tuolta sieltä näkyy kaikki mainontakin ihan siinä, missä pitäisi. Kiitos. Sitten seuraava. Onko tämä nyt se Red Dress Lady vai mitä se on? Nainen punaisessa asussa. Hei, kuka sä olet edessä sä tuot? Sinia täältä päin aika ihan väärin. Ei mennä kaikki, niin sä haluat selkeästi pitää se mysteeriverkko vähän tässä hommassa. Hyvä. Monta tatuointia sulta löytyy? Liian vähän, että teatusta. Erittäin hyvä vastaus, katsotaanko minkälaista. So, she has too few, but enough for this contest. Not a few. Siellä ei toinen niin, että jos tuntuu, että on liian vähän näitä tatuointeja, se voi olla tuomin härkistää, että mitä on paljon lisää. Ja tässä ympäristössä ei jälleen kertaa ole enemmän ja sitä kyllä pitkiä. From 6 to 7 tattoos, it depends a little bit if that one's on. Eli katsotaan taas, mitä se tuoi. Minkälaista mielipide, että kaiken kaikkiaan muodostetaan. Yhdistelmä katsotaan, eli kahdessa ranteessa myöskin sama yhdessä kuvaa. Ja yhdessä voi näyttää, en tiedä, onko kukaan ottanut kaverin kanssa sitä puolikasta katsotaan koskaan? Kyllä! Kyllä, joo. Siis oikeasti kavereita pelkästään on. Kuvaa edus.
Rakkaan tutkintaa, rakkaan tutkintaa. Yes. Tai jos saadaan silloin pikkuisen tarkemmin se lopputulos. Ei lähti tällä olla tosiaan melkein niin kuin vaatiikkaista lähtiin kaikkeessa loppukilpailussa. Kiitoksia. Olemme siellä vierausopistuja. Ei nyt taitaa ottaa toiselle kierrokselle, jos lähdetään ottaa lisää. Tuolemme jälleen muutama pikku hetki lupatella. You have a few minutes time, so be fast. Yeah. Sitten jännitellään ja kohta otetaan taas kolme parasta lavalle ja lähdetään katsomaan, että kuka sieltä sitten tarvitsee mistä toksi oikein valita. Syystä, mutta kyllä se jonkinnäköinen päätös alkaa selkeästi pitkiä muotoutumaan. Ja tässä on tosiaan semmoinen, että osa miss-kandidaatista ilmoittautuu jo etukäteen. Ja katsotaan myös sitten tuolla Facebookissa jonkun verran ääniä. Tässä toki tasataan pikkusen ja katsotaan, että minkälaisia tuloksia täällä sitten tullaan. Mutta jännä nähdä. Eipä siinä itse asiassa vähän ajan päästä voitaisiin ottaa yksi kappale sieltä yhteensä alueella, nimittäin hauska juttu, tai ei oikeastaan hauska juttu, vaan tällaisena hieno juttu. Eli viime vuonna tämä kyseisen tatuointitalokkeen aikaan, niin eräs meidän tatuointiarkisteissa, niin hän ilkkaa. Hän oli tekemässä jotain ihan muuta, eli samaan aikaan kun Sapporo oli täällä miehensä, niin samaan aikaan kyseinen tatuointiarkisti itse oli synnyttämässä heidän lastensa. Eli tasan vuosi sitten syntyi ensimmäinen messulapsi, joka on myös täällä tänään. Ja ajateltiin tuossa, että kohta kun ollaan tämä ensin käyty läpi, niin sen jälkeen, jos pystytään koko porukalla laulamaan onnittelu laulun, tai mä luulen, että siellä on kaksi kappaletta hyvyy kyllä se vanhettilään. Mitä nyt olisi? Meillä on tässä siis kolme parasta otettuna. Who might they be? Sanoisin, että you go down, you take the three best girls on the stage, and you'll see the other part of that, yeah? Arvontalaulu alkaa, Ian hakee kolme, kärkikolmikko lavalle, ja sen jälkeen lähdetään katsomaan, että ketkä sieltä valikoituu vaan. Nyt niitä apua meillä he kärkikolmikkoa. Joo, kyllä. En pistä yhtään paljon valintaa pahitteeksi. Katsokaa, että sinne päin vähän juhlataan. Noniin, hyvä. Miss Tattoo 2018.
2018 vuoden Miss Stockholm-valinta. Kolmas sija, the third place, goes to... Year. The second one of the round, the third place of Stockholm. And the third one, it's even more than ensimmäinen perintö prinsessa, eli numero sija 2, second place, the first runner-up, goes to you. So here is Matthew, 2018. Vielä kertaa iso tapuoli. Hän voisi tähän ja aivan toisen toiseen, että saadaan lisää harjoittaa. Kiitos ja kertaa. Sakura, could you come here? Sitten otetaan lavalle vielä special guest. One special guest, or actually two special guests. Hello. Tämä kaunopäinen täällä, this cutie here, is the one who was born just 1 year ago. Eli vuosi sitten, nyt meillä on oikeastaan täällä messulapsi mukana. And what is the name of this lovely thing here? Hubo! Eli unkarilainen nimi, Hubo. Ja katsotaan, saataisiko me tämmöisellä porukalla oikeasti laulettua ihan vaikka suomeksi hyvää syntymäpäivää, tai itse asiassa voidaan tehdä sillä tavalla, että jokainen on omalla äidinkielellä saada saadaan aikaisemmin. Everybody can sing happy birthday on their own language. Let's see what, how that comes up. Ja lähtee 3, 2, 1. Paljon onnea vaan. See, we have a kind of happy father here at least, and I think, well, I are, yeah, I know, you're laughing at me. Kaikkia nauraa, mutta ei se mitään. Iso kiitos vielä, iso käsi.